Jatketaan tässä pikkupojat esittelystä, niin mulla on täällä ohjaaja paikalla. Are you listening? Damn. Täällä hän tekee muistiinpanoja tai plaraa näitä juttuja. Millaisilla fiiliksillä tässä mennään kohti näytelmää? Teillä on nyt harjoitukset taas tulossa. No hyvillä fiiliksillä. Itse asiassa me ollaan nyt, sanottaisiko, puolessa välissä harjoituskautta tai no joo, suurin piirtein. Esitys alkaa muotoutumaan. Me ollaan nyt tehty suurimmat linjat. Me ollaan menty tässä nyt muutamia kertoja tätä jo lävitte, läpimenoja. Eli aletaan niin kuin kahlaamaan sitä kokonaisuutta tiiviiksi kokonaisuudeksi. Ja tässä on noin kuukausia aikaa nyt. Tässä on noin kuukausia aikaa ensiltä, että me ollaan ihan hyvässä rytmissä. Tämä toukokuun me ollaan tehty todella tiukasti töitä. Että tällä viikolla esimerkiksi meillä on 4 harjoituskertaa. Okei. Ja porukka on hitsautunut mukavasti yhteen. Ikävä kyllä nyt tänään meillä on esimerkiksi eilen on yksi näyttelijä on sairaana, mutta sille ei koskaan voi mitään. Mielenkiintoista on ollut se, että tuossa alkuvaiheessa pääroolin esittäjillä oli kova rytmi ja nämä sivuroolin henkilöt oli vähän niin kuin siellä vielä hakusessa. Nyt niin kuin se semmoinen tavallaan se ero on tasottumassa, eli noi sivuroolit alkaa nousemaan ja kasvamaan. Hyvä juttu. Ja tässä on nyt muutamia uusia juttuja nyt tullut. Aha. Eli harjoitusvaiheessa on kivaa, kun keksitään jotain uutta tai on niin kuin löytyy jotain uusia ideoita. Et niitä on nyt sisällytetty. Selvä. Minkälaisia toiveita sulla on niin kuin yleisön suuntaan? Tietysti, että matkustakaa tänne kovasti niin. Matilinaa hienoihin ympyröihin. Tärkeää, että matkustakaa tänne katsomaan tätä esitystä. Tulkaa niin kuin avarin mielin, eli tavallaan se, että koska tämä on meidän oma tulkinta, meidän oman näköinen esitys tästä Speden tekstistä, niin se, että kun tämä ei ole Speden elokuva, vaan teatteriesitys. Ja Pikkupojat on tässä kyseessä oleva kesäteatterinäytelmä. Kyllä, Pikkupojat on kyseessä. Kyllä. Ja, Pikkupojat ja heidän 2 ei niin tavallista mökkinaapuria. Okei, kiitos sulle oikein paljon.